Tervepä terve taas. Mennäänpä vähän eteenpäin. Mennään tonne Back to Gamea. Otetaan vähän kahviakaan. Joo. Back to the Game. Täällä on hirveä meininki. Örki örisee siinä meidän edessä. Tulee tervehti. Ihan hiljaa nyt kaikki. Otetaan kahvia. Siinä se on. Ei mitään tää. Se tuli vaan haistelee. Ehkä vähän maistelee meitä, mutta en tiedä. Ehkä se maistelee vaan. Ehkä huomenna. Ja haistelee meidän juttuja. Mitä meidän juttuja se haistelee? Mä en halua tietää. Alright. Oho. Nyt lähdettiin haistelemaan tota lattia. Noi. Sinne lensi kahvit lattialle. Ei lattia, kun tuohon kuppiin tätä. Vähän mahtavaa. Hyvä juttu. Mennään etepä tuo kostodo tommonen noin. Mitä sitten? Onks me muuta täällä? Voi saatan, oliks tossa öri? Joku varjo siellä meni. Tässä mä näen vain näkyjä. Se ei oo mitään uutta. Mä näen aina näkyjä. Mä oon tommonen niinku... näkyjen näkyjä. Tätä. Mikä örki tää on? Tää kuukkeli. Tää on se... PewDiePien kaveri. Mikä sen nimi oli? Se on kuin Stefano. Joku. Pistää sä, että... Joo, piilotetaan se. Pistää sä tonne noin. Ei se nyt halu mennä sinne. No se on siinä silleen ihan makeasti. Siinä on hyvä olla. Onko meidän tää mitään? Heippa, oo. Pistää sä lanterni vähän päälle. Meillä on vissi... Saatana, joo, hyvä. Saanko mitään kaadettua? Ei. Tuolla se niinku laatikosta. Onks tää mitään? Ei oo mitään siellä. Onks tää mitään? Nothing over there. Täältä löytyy selkeästi jotain. Huumeet. Ei löytynyt. Eihän täältä löytynyt mitään. What the fuck? Löydit me öljy. No se on ihan jees. Sale on jotain tää. Tai salaisuksi. Ei, ei, siellä oli joku. Ei ollutkaan. Olisiko pianos jotain? Ei, ei pysty soittaa sitä. Orra, no ei tää varmasti oo mitään, mene pois. Boys, boys, boys. Vai miten se meni se biisi? Joku hirveä biisi. Joo, mä käydän päähän. Joo, mikä? Okei. Okay. Tää tuli se hirveä presence. Tuli vaan vetää turpaa. Sitten löyttiin Tinderi. Pistää se palo pois. Onks meidän laatikot mitään? On siellä tommoista. Thunderboxi. Thunderboxi. Thunderbox. Mikäs täällä on? Siinä on mennyt joku örkki. Joku ukkeli. Pistä paloksi. Pistä piilo. Ei täällä muuta. No hyvä juttu. Hirveä iso taulu, mut ei mitään. En mä muuta sanonutkaan. Hei, tän takana jotain. Cool. Joo, mennään tänne. Ei varmaan tuli jotain hämähäkkeen päälle ja kuolaa sinne sitten. Tai sitten tulee joku alien täältä näin. Joo, siellä on joku ukkeli. Rupes lepäilee se. Otetaan kahvia sen kunniaksi. Mutta aika pieni ukkeli. Jumakaata. Ihan järkytävän pieni. Tuommoinen mahtuisi niinku tasku. Jotain se rupes höpöttää. No on tässä höpöttää. Onks tää mitään? Miks täällä on valo? En tiedä. Ja muuten vaan. Joku pistänyt tänne tunnelin tommosen kynttinä. Tunnelman valaistus. Tunneli, saatana. Alright. Torakoita taas täällä ne. Hei, mulla on varmaan aika paljon... No, 14. Vähän kuin käytetään. Ei käytä, siinä on kynttilöt. Käytetään tohon noin. Vähän valoa. Joo, mitään tän takana. No niin, moro! Sieltä tulee taas vähän joku örkki vastaan ehkä. Antaa tulla vaan. Jos mä saatais toi ovi tossa. Voi perisee suti, toi kamera meni taas kiinni. Voi helvetin 16. Nyt saatana. Helvettiläinen. Mennäänkö tänne piiloon? Ei tän näin lämmin oo, saatana. Oikeesti. Fakkinakki oikeesti. Minä vähän tutkin vähän paremmin noin tuota saatanan kameraa. Ihan pikku hetki. No niin, nyt saatana, jos lähtee
tai nyt varmaan lähtee kamera ennenkin kiertoradalle kohta, mutta ei pitäisi ihan niin nopeasti varmaan sammu. Vetäisi tuohon saatan tuulettimen kameran viereen. Ehkä voi vähän semmoista suhinaa kuulu tossa, mutta eipä se haittaa. Eipä se haittaa. Katsotaan mitä käy. Joo, me ollaan täällä. Tuliko sitä joku örkki vai? Oh, nyt ovi auki. No. No jees, täällä joku ukkeli nukkuu. Ukkeli nukkuu siellä niin. Mitäs tää? Se on joku ovilukku. Lukos. Käyks tää siihen? Mitä siinä luki? Alright. No, se on nyt vähän lukos toi. Se ei auke. No varmaan lähdetään taas pois. Tännepä. Täällä on kaverit tullut täällä kylään. Kasa ukkoja. Joo, kynttiläkin mennyt kiinni. Pistää jätkille vähän tunnelman valaistusta ennen näin. Kiva. Ihanasti tolleen. Mukavasti. Taas vähän kahvia. Joo, ei siinä mitään, mennään eteenpäin tässä. Joo. Missäänpä tuon me ollaan käyty. Mennään tänne näin. Täällä voisi olla jotain. Niinku tää on varmaan se. Ei ollu. Voisko ton taulun takana jotain? Ei. Joo, hirveesti kirjoja. Jumalaata. Tinderi löytyy sieltä, niin pistää valoa. Ei pistä, kun siinä on kynttilää. Onks tää muuta? Ei muuta. Joo, pääkallo. No onpa hieno pääkallo taas. Antaa se olla siihen. Miksi siinä oli semmonen? Minä en tiedä. Täällä on öljyä. Vähän siistiä. No, mennäpä tänne. Joo! Hyvä! Pörrä se joku örkki tää saatana. Joo. Mitä? Fakkinakki? No niin, hyvä. Nähä. Mennään tänne piiloon. What? No mennäpä tänne piiloon! Ei vittu. Oh yeah. Löyty hyvä piilo sen. Tänne jos jätkä tulee, niin rupee homma kusemaan. Tuli pimeetä. Stay hidden. No pitääkö joku parempi paikka vielä löytää saatana piiloksi? Mä luulen, että tonne ei kovin moni ukkeli tuu. Like what the fuck? Hetkinen, missä me ollaan? Mehän käytiin täällä jo. Meillä on avain. Mennään pois. Ja minä täällä haluan olla. Tämä on hirveä meininki. Eiku what? Hetki, what? Missä helvetissä me ollaan? En minä tiedä. Me ollaan täällä jo, hyvä. Kyllä vaan. Joo. Tuota kun hiplattiin, niin joo, mennäänkö kattoon tänne taas? Käydäänkö täällä? Sinne kun mentiin, niin lähtiin karkuun. Mentiin toiseen ulottuvuuteen. Vähän niinku Simpsonissa, Homer meni sen vitu kaapin taakse ja lähti karkuun. Meni piiloon. Olpa tässä. Varmaan kuolaa saatana tähän. Ei hitto, me vähän me kuolaan. Ota, joo. Tynnyri tähän eteen, ei se näe mieltä. Missä se on? En tiiä. Eikö se jostain tule? No, räätä. Ei se nyt tuu. Rupesi jännittää. En minä jaksa tulla sinne. Joo, ei tuu. Pitäisikö hiplaa vähän lisää? Joo, no ei nyt vähän rupesi jännittää liikaa. Lähti polvet jaloista. Tai jotain. Nyt mennään tänne sille vähän varovaisemmin tonne taakse. Silleen niinku jännästi. Tälleen näin vähän. Tälleen näin. Joo, tässä ollaan. Katsotaan tuleeko se örkki. Joo, siellä se on. Hyvä. Nyt ihan hiljaa jatketa. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Kahvi meni loppuihin. Huitas. Missii oven paskaksi. Se on ihan jees. Veri jees. Ootko nää tää vielä? Ei. Pitäisikö vaan juosta tonne? Joo. Joo, mennään silleen ihan näin.
Täällä joku jätkä vetää lepi. Käykö meidän avain siihen? Eikä, lähdetäänpä eteenpäin. Pörisee ihan saatanasti kaikki tuulettimet. Koneen tuuletin huutaa leipää ja... sillain. South Wing. Se on lukos. Varmaan menen tää siihen. Joo. Mennäpä sinne. South Wingiin. Mitä täältä löytyy? Joku kirja. Tuoli. Pari ovea. Jotka on lukossa. Mulla ei ole avaimia. Pistää lanternin päälle. Ei päästä eteenpäin. Mitä tää tapahtuu? No niin, sieltä tulee Jorma. Jorma Kääriäinen tulee sieltä, niin tulee pimeät. Mitä tää tapahtuu? Oh! Nyt tuli lopputekstit. Oh no. Siihen loppui Black Forest Castle 2. Versio 2. Oli ihan menevä meninki siinä. Pistääs toi tolleen noin, ettei tullut copyrightia tosta noin. Se oli hirveä tommonen musiikki. En tiedä mikä, kuulostiko tutulta. Mutta ei siinä mitään. Se oli Black Forest 2. Ja kameri meni just siihen kiinni. Saatana. Pitää tutkia vähän enemmän tuota kameraa. Vähän katsotaas. Joo, vähän siinä tuntuis kenno olevan lämmin. Joo, ihan jees. Se on kun nuo järkkärit ei oo hirveesti tommosiin pidempään videoklippiin tarkoitettu. Mutta ei siinä mitään. Jatketaan seuraavassa custom storissa seuraavalla kerralla. Katsotaan mikä se on. Oisko se tuo The Monster Affair niminen vai mikä. Katsotaan sitä silloin. Jatketaan siellä päin. Katsotaan saadaanko kamera pysymään auki enemmän kuin 10 minuuttia. Jos ei saada, niin sit ihmetellään sitä. Alright, mutta nähdään siellä.